Joo, iltapäivää. Joo, mun esitys on saman konstellaatio kvanttifysiikasta, henkimaailmaa ja energiakirurgiaa. Mä olen tästä kirjoittanut tällaisen kirjan, ja tämän kirjasta nyt mä joitakin asioita nostan tähän esitykseen. Mä olen myös kirjoittanut tähän edelliseen Ultra-lehteen kvanttifysiikasta. Kuinka moni on lukenut sen? No ei kai. Siellä on pelkästään siitä kvanttifysiikasta kirjoitettu, miten se liittyy henkimaailmaan. Mutta mennään nyt tämä esitys. Miten muuten, onko parempi, että mä istun tässä vai seison täällä? Miten te näettekö tuon? Näette ihan hyvin. Okei. No mä istun. Eli mä olen yhdistänyt samaanihoidot ja konstellaatiot saman konstellaatioksi. Ja tämä on laaja kokonaisuus. Ja siitä mä en kykene kauhean paljon kertomaan, mutta mä yritän avata sitä niin paljon, että saatte käsityksen, mitä tää on. No, tää esitys sitten ensimmäiseksi mä kerron, kuka olen ja millä substanssilla minä puhun. Mistä nämä opit on tullut, mistä mä oon saanut ne. Sitten intialainen kosmologiaa ja mihin näitä voidaan käyttää ja miten nämä temput tehdään. Ja sitten hieman kvanttifysiikkaa. Huomenna sitten minulla on demo, jossa minä yhdelle henkilölle teen tällaisen saman konstellaation, jos me lähdemme konstellaatiosta menemään eteenpäin. Ja sitten toiselle ihmiselle mä teen sellaisen demon hoidon, jossa lähdetään samaan hoidosta ja katsotaan sitten, että mitä siitä tulee. Ne on tyypillisesti niin, että riippuu tilanteesta, miten mä sen teen, miten mua ohjataan se tekemään. Se on sitten huomenna. Kuka minä olen? Olen syntynyt Lapissa, Enontekiöllä. Mä asun tällä hetkellä Kauniaisessa ja mulla on saamelaiset sukujuuret useammasta sukuhaarasta. Mä oon koulutuksessani diplomi-insinööri, olen tehnyt yrittäjänä ja yritysjohtajana uran ja nyt olen sitten eläkeläinen ja ollut muutaman vuoden. Ja siinä sitten rupesin paneutumaan näihin samoihin konstellaatioihin ja kirjoitin tuon kirjan. Eli 25 vuotta mä olen ollut aktiivisesti henkisellä polulla. Ja siinä aikana olen tehnyt satoja konstellaatioita, satoja samaanihoitoja ja satoja seremonioita. Ja sitten viime vuosina mä olen sitten kouluttanut samaan konstellaatioihin ihmisiä. Tää nyt alun perin mulla oli vaan tarkoitus käydä nämä kurssit, jotta mä teen omaa työtä. Eli kutsaan itseni. Mutta sitten sen verran rupesi kiinnostamaan, että mä harrastuksena tein näitä hoitoja ihmisille, hoitopiirille. Ja sitten siitä vaan laajeni se asia. Sitten multa ruvettiin pyytämään, että voisitko opettaa näitä taitoja. No siinä lopulta suostun, kun on aina vaikea sanoa ei. Sitten mulla oli tämä konstellaatiokoulutus, se oli 2 vuotta näköisellä Ruotsissa. Sitten samaanikoulutus, se oli myös 2 vuotta. Ja tähän pohjautui Alberto Villolon tämmöisen Medicine Wheel masterskursseihin. Siellä mä sain nämä initiaatiot
mitä nämä Etelä-Amerikan samanit saa, kun ne on käynyt sen polun läpi. Ja mä olin ensimmäinen lääkäri, joka oli yhdessä Intianikylässä, Brasilian viidakossa, silloin Hunikunin-kylässä. Ja ne sitten innostui niin kovasti ja yllättäen ne yhdessä seremoniassa vihkivät minut sitten Hunikuiniksi, antoivat minulle Hunikunin nimeä. Kysymättä sen, kun minun lupaa haluanko minä liittyä, ei minun vaiko ei. Eli tämmöinen tausta mulla on. Ja mun visio on, että syntyy uusi ihminen, Homo luminos. Se on syntymässä. Ja syntyy uusi maapallo, uusi versio maapallosta. Ja missio on nostaa värähtelytaajuutta ja lisätä valoa maapallolla. Lisätä sekä ihmisten että maapallon värähtelytaajuutta. No sitten nämä opit, mistä mä oon saanut ne, niin silloin kun nämä espanjalaiset tuli Etelä-Amerikkaan, niin näitä samaneja karkas sinne korkealle Andeille pakoon, jotta he eivät antaisi näitä taitoja espanjalaisille, koska ne kuitenkin käyttäisivät niitä väärin. Sitten noin 1945 vaiheilla niin he päättivät, että nyt profetian mukaan heidän pitää tulla alas ja jakaa tämä osaaminen. Siellä oli tällaista kuin Don Manuel, Donna Laura ja Don Antonio, jotka opettivat Alberto Villoldoa. Ja hän sai sieltä todellisten vision keepereiden opit. Sitten tämä Alberto matkusteli tuolla Intiassa, Tiibetissä, sai sieltä oppia ja laati tämmöisen saman koulutusohjelman. Ja hänen tavoitteensa oli ennen 2012 kouluttaa mahdollisimman monta samaania, jotta me tähän uuteen aikaan, kun tullaan, niin mahdollisimman moni olisi saanut päässyt eroon haitallisista energioista ja olisi valmis nousemaan, siirtymään uuteen maailmaan. Ja tämä oli tämä Alberton opit, jotka me sain silloin. Ja toinen opettaja oli tämä Bert Hellinger, joka opetti näitä konstellaatioita. Ja näiden konstellaation yksi lähde oli Etelä-Afrikan suruheimojen traditio. Et sieltä hän sai ajatuksen tästä konstellaatiosta, miten nämä haitalliset energiat siirtyy sukupolvelta toiselle. Ja sitten mä olen matkustanut tuolla Etelä-Amerikassa useamman heivon luona ja kerosamaanien, hunikuin, nokekuin ja javanvojen kanssa olen ollut niiden kylissä, saanut niitä oppia, käynyt paljon seremonioita niiden kanssa, heidän järjestämään seremonioita. Sitten on paljon kanavointia omia että muiden, mistä mä osaan oppia. Sitten on nämä kirjallisuus ja kaikki nämä työpajat ja hoidot. Niin niiden pohjalta, sillä substanssilla minä puhun. Eli kokemusta on aika paljon näistä. No miksi Alberto Villoldo? Ensimmäinen, kun mä luin Alberton kirjaa, niin tämä oli tosi kiinnostava. Traditiossa ei ole kuruja. Me olemme kaikki samanarvoisia. Ja tämä tuntui hyvältä. Sitten, kun tehdään hoitoa, niin selvitetään aina, että onko asiakas halukas ottamaan hoidon vastaan. Ja jos on, niin silloin tehdään. Jos ei ole, niin ei tehdä. Ja aina punnitaan se, että kumpi asia painaa enemmän vaarassa.
tämmöisen haitan tai sairauden hyödyt vai haitat. Koska monesti sairauden hyöty on se, että saa huomiota ja rakkautta. Ja taas toinen puoli on se, että haittaa, että siihen voi vaikka kuolla. No, silloin kun punnitaan tämä, että kumpi painaa enemmän, haitat vai hyödyt, niin päätetään sitten lähdetäänkö mukaan hoitoon ollenkaan. No sitten tehdään se varsinainen hoito, tämä on yleispätevä kaikissa energiahoidoissa. Mutta sitten tällaisen, kun poistetaan haitallinen energia, niin siihen jää aukko. Ja se aukko, se on taipumus käyttöä jollakin ja tyypillisesti se on se sama haitallinen energia tai trauma. Mutta jos se käytetään jollakin muulla, niin sillä ei ole tilaa sinne. Eli me täytetään valolla. Se on hyvin toimiva juttu. Sitten vielä tämä ehkä tärkein asia on tähän uuden tilan. Kun sä oot saavuttanut uuden tilan hoidon jälkeen, jopa uusi sielunsopimus sinulla on, niin se on ankkuroitava. Ja se ankkurointi voi olla päivien, viikkojen, jopa kuukausien työ. Koska silloin kun sä joudut taas siihen tilanteeseen, jossa tämä trauma esimerkiksi triggeröityisi ja triggeröityy, niin silloin se haitallinen energia tulee taas takaisin. Mutta silloin kun triggeröintitapahtuma tulee, niin sä pystyt huomaamaan sen ja sitten sä päätät, että enpä mene enää mukaan tuohon. Vaan pyrin olen siinä tilassa, minkä mä oon saavuttanut. Eli esimerkiksi toimin omasta voimasta tai jotain muuta. No nämä 2, 4 ja 5 kohdat, niin nämä puuttuu monesta energiahoidosta, jopa tuo 1. Ja sitten tämä sama kostolaatio, tämä on puhdasta energiatyötä. Ei käytetä mitään lääkkeitä, kuten nämä ayahuasca, bufo, kambosana, rapema, passo, peyote, sanvetro, taikasynnyttää siellä. Mulla on kyllä näistä kaikista kokemusta, mutta näissä saman kostolaatiossa niin me ei käytetä mitään. Tämä on puhdasta energiatyötä. Sitten tämä lähestymistapa niin ei ole psykologiaa. Alussa minä aika paljon yritin selittää ja ymmärtää näitä psykologian kautta. Mä huomasin, että se on loputon suo. Ja näissä hoidoissa ja näissä mitä mä teen, niin mä seuraan vaan energiaa. Energia ohjaa. Silloin mä aina ytimessä mun energiaa. Ja tässä nimenomaan tämä selittävä on henkimaailma, energia ja kvanttifysiikka. Tosin tuo kvanttifysiikka on sellainen, mitä nyt ei voida todistaa, mutta se näyttää siltä, että se toimisi selittäjänä. Sitä intiaanin opetus, minkä mä sain, niin se on tämmöistä oraalista, ei ole mitään dokumentaatiota. Ja mä oon vuosien varrella dokumentoinut aika paljon ja kirjoitellut ylös, miten nämä hommat on ja miten ne toimii. Ja niitä on sitten tuossa kirjassa. No, Etelä-Amerikan intiaanin kosmologiassa, niin kuin meilläkin täällä suomalaisissa on 3 maailmaa. On ylinen, keskimaailma ja alinen. Ja siellä heillä on alisten portinvartija on Pachakurinka, Huaskarinka, ja siellä on menneisyys ja pimeät voimat. Keskimaailma on tämä, missä me elämme, fyysinen maailma. Ja sitten ylisellä on sitten tuo Pachakurinka, on tämä portinvartija, ja tämä on tämä kuoleman jälkeinen alue, ja siellä on valon voima. Tällä 4 ilmansuunnan henkinen polku on
tässä meillä mennään niin, että etelä ja länsi on sellaiset, jätä taakse sen, kuka et ole. Eli nimenomaan puretaan traumoja, rooleja, kaikkea tämmöistä pois, että ollaan ihan aito itse. Sitten pohjois- ja idän suunnat taas on, että kasvat siksi, mitä olet oikeasti. Ja kurimme elämänpolkua kuin käärme, kohtaamme pelkomme kuin jaguaari, lennämme sydämellä kuin kolibri ja lopulta näemme sielun silmiin kuin kotka. Tämä opetus, mitä näillä intianeilla on ollut, niin tämä voi olla 20 vuotta. Ja yksi ilmansuunta opetus ja sen jälkeen on muutaman vuoden harjoittaa niitä oppeja. Sitten taas tulee seuraava ilmansuunta ja taas muutama vuosi niitä oppeja harjoitetaan. Eli kaiken kaikkiaan 20 vuotta on tuo koulutus heillä. Meillä se on hieman nopeutettu. 2 vuotta vaan. No sitten nämä ilmansuunnat, niin siellä on arkkityypit ja elementit, niin silloin etelässä on käärme ja maa-elementti, länsi on jaguaari ja tulielementti, pohjoinen kolibri, vesi ja itä, kotka, kondori ja ilma. Ja näitä muita elementtejä sitten tässä nyt ei ole tässä traditiossa esitetty. No mihin tämä soveltuu sanojen nostolaatuun? Niin tämä soveltuu hyvin ihmisten ongelmiin. Eli niiden ratkaiseminen. Sairaudet, traumapurkua, roolipurkua, uskomusten purkua, varjotyöskentelyä, taakkasiirtymiä. Eli näiden sukulinjassa menevien traumojen haitallisten energioiden siirtymään. Ja sitten usein nämä symptoomit, mistä voidaan lähteä liikkeelle, ne on tämmöisen viha, pelko, masennus, fyysinen kipu, sekavuus, kyvyttömyys, löytää partneri, isän viha, äiti viha, voimattomuus, väsymys ja niin edelleen. Siis todella laaja kirjo asioita, mitä meillä voidaan tehdä. Mutta sitten lisäksi tämä soveltuu hyvin organisaatio-ongelmia. Henkilöstöongelmia, niitä voidaan ratkoa. Esimerkiksi henkilöstö, se voi pomona tarkastella organisaation ongelmia. Vaikka ne ihmiset eivät ole paikalla, niin saa näkyviin kaikki, mitä siellä ihmisten välillä tapahtuu. Aikoinaan mä esimerkiksi mun firmassa, niin jos siellä oli joku henkilöstöongelma, mä ratkoin sen niin kuin kotona, laitoin ihmisiä niiden ihmisten rooleihin ja ratkoin ne ongelmat. Ja sitten kun menin töihin, niin siellä asiat oli muuttuneet, parantuneet. Ihan tämmöisiin liiketoimintapäätöksiin, kaikkea mitä siihen liittyy, niitä voidaan käydä läpi rekrytointeihin, katsoa sen henkilön ja firman väliset asiat, mitä ne näyttää ja tuo todella tärkeää tietoa. Tuotekehitykseen voidaan käyttää, minkälaisia tuotteita haluavat asiakkaat tämmöistä tuotetta. Ne voi olla etukäteen labrata tälle. Sitten akquisiitiot eli yritysosto, yrityksen perustaminen. Näitä voidaan niin labrata ja saada hyvää informaatiota siitä. Ja organisaatiomuutos. Näitä me on tehnyt yrityksille. Sitten valintatilanteet, uravalinta, tällä saa todella hyvää tietoa. Ja sitten esimerkiksi lahjanosto jollekin, niin saat melko varmasti tietää sen, että onko tämä lahja tykätty vai ei. Samoin, että lähden ja ultrapäivillä niin voi laittaa 2 objektia, lähden ja en lähde ja kumpi vetää, niin sitten menee, niin se on ihan oikea päätös.
Ja kaikki se tieto tulee sun sisäistä viisaudesta. Sitten on muut kanavointiin, erinomainen työkalu kanavointiin, eläinkommunikointiin, naapuriongelmien ratkaisuun, niin poispäin. Sitten tämä on tällainen yhdestä sairaudesta kuin skitsofreniasta, niin tässä traditiossa niin skitsofrenia se on joko itse luotu tai ulkopuolelta tullut entiteetti tai henki, joka on sinun sisällä. Se voi sillä kertoa sulle juttuja, se voi jutella sulle. Mutta sitten kun se ottaa sinut täysin haltuun, niin kyseessä on psykoosi. Ja nämä on mahdollista hoitaa. Mutta silloin kun ihminen on psykoosissa, silloin on hyvin vaikea saada sitä, koska se ihminen on itse täysin piilossa ja se entiteetti on ottanut täysin haltuun. Se voi käydä tekemään jopa murhan, mutta sitten kun tämä itse ihminen tulee taas puikkoihin, niin se aidosti ei tiedä, että hän on tehnyt murhaa. Ja sen takia tällaista psykoossa olleen murhaa, niin sitä on tosi vaikea saada selville. No, sitten, että kenelle nämä eivät sovi. Jos on vakavia psyykkisiä ongelmia, ollut psykoosissa, sairaalahoidossa tai psyykkisesti labiili, niin nämä on aika rajuja hoitoja. Niin se voi olla, että se ihminen ei ihan kestä sitä. Että sinne voi tulla ongelmia. Sitten jos on vahva lääkitys, tarvitsee esimerkiksi vahvoja mielialalääkkeitä, niin silloin ei ole hyvä tehdä hoitoa. Ja raskaana olevalle ei työskentelyä kolmessa alimmassa sakrassa. Että ne pitää rauhoittaa, koska se häiritsee sitä sikiötä. Ja jos on vahvoja uskonnollisia sitoumuksia, niin ei näitä kannata ruveta tarjoamaan. Ja jos ei ole avoin henkisen kehityksen ja muutokseen. Eli tässä nimenomaan se, että jos et sä ole niin kuin avoin muutokselle, niin ei näitä kannata tehdä, koska tässä tapahtuu melkoisella varmuudella muutos. Ja alle 18-vuotiaille niin pitää olla vanhempien suostumus ja silloinkin lapsille kun tekee, niin pitää olla hyvin varovainen mitä tekee. Ei voi tehdä kauhean vahvoja tämmöisiä hoitoja. Oletko tehnyt lapsille? Olen. Oli kysymys, onko tehnyt lapsille, niin olen. No sitten tämä kaikessa on tärkeää tämä intentio eli aikomus. Ja se on niin kuin aikomus tavoitetta haluttuusi tilaa. Ja tämä on tärkeää hoidossa ja sitten kun mennään alisille ja ylisille, niin siellä pitää olla intentio, koska siellä, jos sinne menee vaan seikkailemaan, niin siellä voi käydä huonosti. Siis oikeasti huonosti. Ja matkatessa kun lähtee tämmöiselle saman matkalle tai tällaiselle, niin silloin on hyvä olla intentio, että ei joudu väärien energioiden kanssa tekemisiin. Sitten tämä intentio on vahvuus ja voimakkuus, eli halukkuus siihen, miten tämä muutos tapahtuu, niin se on hyvin tärkeää. Että jos on valmis tekemään mitä tahansa, että tämä muutos tapahtuu, niin silloin se intentio on vahva ja silloin muutos todennäköisesti tapahtuu. Mutta jos haluaa vaan kokeilla, että katsotaan nyt ja ei ole kauhean vahva se halu, niin todennäköisesti se hoitokaan ei toimi kauhean hyvin. Eli tämä halun taso se vaikuttaa todella paljon siihen lopputulokseen. No sitten mikä voi olla intentiona, niin
usein on tällainen symptoomi-intentiolla, eli kipu, sairaus, sekavuus, pelko, viha ja niin poispäin. Niin voidaan lähteä sieltä katsomaan sitä, että mitä näkyy. Mutta sitten voi olla myös tämmöinen uusi tila. Että vaikka, että mä haluan olla onnellinen. Ja sitten lähdetään katsomaan, että mitä sille tulee vastaan. Ja silloin sillä tulee ne esteet, mitkä estää minun olemasta onnellisena, niin ne kohdataan silloin. Ja se, että henkimaailma ei ymmärrä lineaaria aikaa. Ja jos tämmöinen intentio, että mä haluan tulevaisuudessa sitä ja sitä, niin se ei varmaan toteudu. Mutta jos haluat nyt, just nyt mä haluan sen tähän hetkeen, niin silloin se voi toteutua. Ja intentio on oltava positiivinen. No sitten jos me katsotaan kvanttifysiikan suunnalta, mitä tämä intentio tarkoittaa, niin ennen kuin me asetetaan, niin nämä kaikki kvanttipotentiaalit ovat silloin meille mahdollisia. Ja tämä ongelma ja nämä esteet juuri, niin ne on jossain siellä, mutta me ei tiedetä missä se on. Mutta kun me asetetaan intentio, niin silloin me informoidaan tätä universaalia tietoisuutta ja siis kvanttikentässä olevaa universaalia tietoisuutta, että me halutaan tuon näkyväksi. Ja silloin se niin kuin kvanttifysiikan mukaan silloin se romahtaa näkyväksi. Ja tätä voitaisiin kuvata silleen, että se on niin kuin navigaattori, kun me laitetaan osoite. Esimerkiksi vaikka se pelko, niin tämä kvanttikenttä ja tietoisuus sitten löytää sinne. Silloin muodostuu se reitti, niin kuin auton navigaattorissa, että siihen muodostuu reitti, että tuonne me mennään, niin me päästään siihen juurisyyhyn kiinni. Ja sitten voi olla tuo intention voimakkuus, sitä voisi kuvata vaikka kulkuneuvoksi, millä päästään siihen kohteeseen. Ja jos me mennään polkupyörällä, niin jos se on kaukana, niin me ehkä päästä ikinä perille. Mutta jos me mennään nopealla autolla, niin me päästään sinne perille. Eli auto kuvasi tätä vahvaa intentiota. Ja sitten tämä kvanttifysiikkaa lisää, niin tutkijat havaitsevat, että on olemassa tällainen samanaikaisesti taaksepäin ja eteenpäin liikkuva aikajana. Ja tässä niin kuin saman rostolaatossa me liikutaan aikajanalla eteen ja taaksepäin eri todellisuuksissa, kuten entisissä elämissä myös. Ja tämä niin kuin tuossa mitä olen kirjoittanut tällä hetkellä nähtävissä olevan tai ennustettavissa olevan tulevaisuuden epäsuotuisa tapahtuma voidaan käydä muuttamalla menneisyydessä toteutunut muutoksen siemen, joka kehittyisi tulevaisuudessa tapahtuvaksi katastrofiksi. Tätä voisi kuvata sillä tavalla, että perhonen läpsäyttää siipeä ja saa paineaaltoa lähtemään. Ja se paineaalto menee ajan kanssa eteenpäin ja lopulta se vahvistuu ja toisella puolella maapalloa se voi olla niin vahva, että se on hirmu myrsky. Ja nyt me mennään ajatellaan taaksepäin, mennään siihen perhosen siiven lyönnin hetkelle ja neutraloidaan sitä painetta. Niin silloin tulevaisuudessa sitä myrskyä ei tule. Että näinkin voidaan asioita käsitellä. Sitten on tämä kvanttitietoutuminen. Eli Clauserin kokeet osoittavat, että kvanttitietoutuneet hiukkaset voivat vaikuttaa toisiinsa välittömästi riippumatta etäisyydestä.
Eli jos sä mittaat yhden hiukkasen tilaa, kvanttitietoisuuden hiukkasen tilaan, sä tiedät sen toisen hiukkasen tilaan samalla. Ja tämä voisi selittää monia ilmiöitä, kuten tämmöinen kaukohoito, kun me tehdään toiselle puolelle maailmaa, maapalloa energiahoito, niin se todella toimii. Ja tässä meidän traditiossa, niin mä kutsun sen toisella maapallolla olevan ihmisen energiakehoon, pyydän tulemaan tänne, se on mulla tässä. Mä teen siihen hoidon muutoksen ja lähetän sen takaisin. Tai ei tarvitse lähettää takaisinkaan, koska se muutos tapahtuu välittömästi siellä. Eli tämä on niin kvanttikietoutuminen selittäisi tätä. Kasvi tuntee toista kasvia poltetaan Faraday-häkissä. Faraday-häkki on sellainen, mihin ei mikään signaali pääse läpi. Mutta silti sinne menee se tieto toiselle kasville. Toisen kasville ehkä polttaa, niin se toinen kasvi reagoi. Sitten tämä niin sanottu taakkasiirtymä, joka menee sukupolvelta toiselle. On tapahtunut joku väärinkäytös, raiskaus esimerkiksi sukupolven takaa. Se energia tulee joka sukupolven läpi. Ja sen voidaan selittää, miksi se tapahtuu, niin tämä kvanttikietoutuminen selittää sen todella hyvin. Ja tämä on tämmöinen jännä juttu, että jos sä menet ostat Volvoon, niin sen jälkeen sä näet liikennellisen Volvoja. Aikaisemmin sä et nähnyt niitä niin paljon, mutta tämä on myöskin kvanttikietoutumisella selitettävissä. Samoin tämä, koska mä olen ollut äidin kanssa yhtä, meillä on aika paljon yhteistä, niin kun mä menin kertomatta, että mä tulen kotiin äidille, niin hän sitten, kun mä tulin sisään, niin hän sanoi, että no nyt mä ymmärrän, miksi mä rupesin tekemään ison annoksen sinun mieliruokaasi. No sitten on tällainen superkiinteä valo. Eli italialainen tiedemies, joka onnistui saamaan valon superkiinteän tilaa, jossa se on samaan sekä kiinteä että nestemässä muodossa. Ajatelkaa siis valo kiinteässä ja nestemässä muodossa. No, ja tämä nestemäinen osa pystyy liikkumaan kiinteässä osassa ilman kitkaa, eikä se menettänyt energiaa. Ja tässä sitten voisi olla esimerkiksi tämän fyysisen kehon ja energian kehon samanaikainen oleminen voisi selittyä juuri tällä superkiinteällä valolla. Ja koska se liikkuu siellä ilman kitkaa ja ei menetä energiaa, niin ehkä sitten nämä trauma-imprintit ja tällaiset, ne on ehkä niitä esteitä sitten siellä. Et niin mä sitä hahmottaisin. Mutta nämä on tämmöistä, kaikki kvanttifysiikka on spekulatiivista, mutta ei pysty todistamaan. Tältä se tuntuu. Sitten on biofotonit, niin ihan viime aikoina havaittu, että nisäkkäät tuottavat biofotoneita. Erityisesti ihmiset tuottaa niitä aika paljon. Ja näillä ilmeisesti neuronit kommunikoivat valon avulla. Eli aivoissa voi olla optisia viestintäkanavia. Ja tämä voisi liittyä niin kuin tietoisuuteen ja sielun ilmentymään. Ja kvanttikietoutuminen osoittaa, että kaksi lomuttunutta fotonia, eli kietoutunutta fotonia, vaikuttaa toisiaan välittömästi. Ja nämä voisivat toimia jopa portailena eri ulottuvuuksien väliselle viestinnälle. Tämä on tällainen uusi mielenkiintoinen alue. No sitten mennään tähän konstellaatioon. Niin, tämä toimii sillä tavalla, että jos sinun juttua käsitellään, niin sinä valitset jonkun toisen, joka
edustaa sinua ja asetat hänen sinun energiaan, niin silloin hän rupeaa toimimaan ihan niin kuin sinä. Samoin, jos sä asetat sitten sun toiseen, sun äidin energiaan, isän energiaan, ne alkaa toimimaan juuri niin kuin sinun isä ja äiti. Ne voi sanoa samanlaisia asioita, mitä niillä tapaa sanoa. Ja tällä tavalla me saadaan tämmöinen niin kuin, tämmöisen systeemin dynamiikka ja me saadaan se näkyväksi. Eli systeemi on niin kuin perhe tai organisaatio esimerkiksi. Ja näin sitten, koska se ihminen, jonka energia on siirretty, hänen mieli on jäänyt sinne paikalle, vain energia ja kehon kopio on siirretty, niin silloin se ihminen, johon se on siirretty, niin hänen mieli ei pääse siihen energiakehoon sotkemaan sitä, vaan silloin tämä energiakeho, sen saa näkyviin paljon paremmin ja se ihminen pystyy, joka on siinä roolissa, sanottamaan sitä paljon paremmin. Se pääsee siihen ikään kuin sen ihmisen alitajuntaan paremmin kiinni. Ja näin me saadaan sitten tämä näkyviin nämä kaikki energiat, mitä siellä on ihmisten välillä. Ja me päästään sieltä sitten löytämään se ongelmatilanne, milloin se trauma tai energiainfekti on syntynyt. Me löydetään sen näin, ja se voi olla useampia sukupolvia taaksepäin. Et pisimmillään, mitä me on tullut ilmi, on 14 sukupolvia taaksepäin, siellä tapahtunut väärinkäytös, niin se vielä oireili tällä ihmisellä. Ja Suomessahan meillä on sodantraumat melkein jokaisella. Ja tyypillinen sotarauman tilanne on se, että joku on itsetuhoinen, voi olla, tai joku muu symptomi. Ja sitten kun mennään katsomaan taaksepäin, niin esimerkiksi tässä itsetuhoisuustilanteessa, niin tämä sodassa ollut säilyi hengissä, että hänen kaverinsa kuoli. Ja hän haluaa myöskin kuolla. Hän haluaa mennä kaverille mukaan. Ja silloin tämä jälkipolvilla, niin tämä ihminen hän haluaa kuolla. Mutta sitten kun se ongelma sitä kaivetaan ja hän sitten lopulta tulee tulokseen, että hän ei halua kuolla, niin sitten tämä vapautuu tämä ihminen sieltä itsetuhoisuudesta. Eli tässä niin kuin konstellaatiossa etsitään se tapahtuma, milloin se trauma tapahtui. Sen hiilataan siellä ja neutraloidaan pois. Ja se poistetaan kaikki haitalliset energiat, mitä on jokaisella ihmisellä. Ja sitten lopulta ankkuroidaan tämä tilanne, uusi saavutettu tilanne. Ja tämä, että miksi tämä konstellaatio toimii, niin yleisesti sanotaan, että kukaan ei tiedä, miten se toimii. Ja edustajan mieli on ohjaamissa, ja se ei tiedä edustajan historiaa eikä ole yhteyttä menneisyyteen. Eli nyt mieli ei pääse häiritsemään. Et meillä on aina se ongelma, meillä on vahva mieli, joka sotkee, se haluaa suojata meitä ensisijaisesti. Eli näin me päästään suoraan tämän palokehon viisauteen, eli alintajuntaan, eli sisäiseen tietoisuuteen. Mutta myös kvanttikentässä olevaan universaaliin tietoisuuteen. Eli tämä meidän energiakeho tietää kaiken. Meidän keho, kuka liikuttaa heiluria tai varpua? Nimenomaan se on itse. Koska silloin sitä liikuttaa mun sisäinen tietoisuus, joka tietää kaiken.
No sitten tässä, että kuka tekee tämän hoidon, niin tämä on Anu Heinimäen maalaus. Ja jos keskellä on tämmöinen pieni tikkuukko, niin se on tämän hoitajan osuus tähän hoitotapahtumaan. Ja kaikki tuo muu ympärillä, niin se on henkimaailma, joka auttaa meitä. Näin se pelaa. Minulle henkimaailma antaa ajatuksia, ideoita. No sitten tuolla on yli 30 henkimaailman universaalia lakia kirjassa. Ja tässä on tämä projisoinnin laki, mikä minusta on hyvin tärkeä, koska silloin kun hän on sisäistänyt todella, niin on aika pitkällä henkisellä polulla. Eli kaikki mitä havainnoimme on projektioita meistä. Ihan kaikki. Ja sitten tässä on tämmöinen kysymys, että miltä sinusta tuntuu, jos mä sanon, että rakastan sinua juuri sellaisena kuin sinä olet? Onko se totuudellinen? Mutta jos mä sanon, rakastan sinua juuri sellaisena kuin minä olen, se on juuri hyvä. Eli tämä on suoraan projisoinnin laista, niin tämä päätelmä. Näin se vaan on. No sitten mistä haitalliset energiat tulee? Niin niitä on tyypillisesti kahta lajia, itseluotu tai ulkopuolelta tullut. Eli tämä itseluotu niin tulee usein siitä, että kun se traumaattinen tapahtuma tapahtuu, niin me ei sitä osata käsitellä, vaan mieli rupeaa sitä jauhamaan ja mieli muodostaa sitä lopulta meidän traumaa. Sitten aika paljon tapahtuu silleen, että jos on vaikea elämän tilanne, niin me luodaan itselle suoja. Ja se voi olla tosi vahva, se voi olla jopa taso psykopaatti, mutta se varmuudella suojaa sitä ihmistä. Tämä tulee hyvin usein näissä hoidoissa esille, että se on itse luonut itselleen suojaa. Psykopaatin hoitaa tällaista keinoa? Mitä? Voiko psykopaattia sitten hoitaa tällaista keinoa? Psykopaatti on silloin, kun jo periaatteessa voi, koska hänellä ihmisellä on energia sisällä mukaan. Sillä ei ole halua. Mitä? Niin kysyttiin, että voiko psykopaattia hoitaa? Niin, sillä ei ole halua hoitaa. Ei. Ja jos ei ole halua hoitaa? Joo, ei sillä yleensä ole halua. No sitten ulkopuolelta tullut, niin nämä on sukulinjasta tulleet entisistä elämistä. Sitten on filmit, TV, elinsiirrot, noituuskirous ja niin edelleen. Eli elinsiirrot on aika mielenkiintoinen, tosi ristiriitainen juttu. Et siitä mä oon kirjoittanut tuossa kirjassa koko ajan. No, silloin kun mä vedän kurssia, niin silloin tehdään paljon henkilökohtaista työtä. Eli siellä käydään esivanhempien juttuja läpi aika paljon. Irrottaudutaan haitallisten jutuista ja vahvistetaan niiden tämmöistä niin kuin oppeja tai tämmöisiä lahjoja, mitä niitä saa. Varjotyöskentelyä, uskomuksien kanssa, projisointien kanssa, takaovi. Eli silloin kun en osaa tai teen sen myöhemmin, tämmöisiä excuseja, rooleja ja niin poispäin. Eli tehdään paljon henkilökohtaista työtä. Sitten tämä rakkausen jäljityselle, eli me katsotaan, että mistä siellä on kysymys tällä ihmisellä, mitä siellä tapahtuu. Tietysti sellaiset ihmiset, joilla on todella vahva tuo kanava auki, niin ne voi nähdä niitä asioita suoraan. Mutta tässä nämä opetukset on sellaisia, että joka ainoa ihminen kykenee selvittämään, onko siellä joku haitallinen energia vai ei. Tietysti jos on hyvin auki ja pystyy näkemään asioita,
tuntemaan niin poispäin, niin se on vaan eduksi. Mutta ei tarvitse olla. Eli miten me tehdään, niin haastatellaan ja mittaillaan heilurilla ihan voimatesti Voltairin yksi menetelmä. Kirjoitetaan 3 kortin tarina ja siitä tarinasta me kaivetaan esille ne traumat, mitä siellä on tulollaan. Eli me selvitetään, mikä on todellinen ongelma ja mihin sakraan haitallinen energia on yhteydessä. Siis aina haitallinen energia ja trauma, mikä se onkaan, on yhteydessä yhteen tai useampaan sakraan. Aina. Ja tässä meillä on sellainen menetelmä käytössä, että me aivan 100% varmasti pystymme sanomaan, onko siellä joku haitallinen energia, kun me mitataan sakraa. Ja sitten kun hoito on tehty, me voidaan 100% varmuudella todeta, onko se hoito onnistunut, onko se ongelma poistunut. Ja jokainen osaa tämän tehdä, kun on tämän koulutuksen saanut. Eli tämä on niin kuin se, joskus käy niin, että sä olet poistanut jonkun haitallisen energian, trauman, mikä lienee, ja sitten tulee hyvä olo, mutta sitten monesti todetaan, että hoito on valmis, se on sillä selvä. Mutta sitten kun me mitataan sakroja, voi olla, että se sakra ei edelleenkään pyöri, se ei toimi. Eli siellä on jotain vielä. Ja sitten me mennään edelleen sisälle ja labrataan sitä, käsitellään ja saadaan se toinenkin sieltä ulos. Sitten sakra pyörii. Eli tämä on siinä mielessä tässä hoidossa, tämä osuus on todella vahva. Varmuutta. No sitten tämä energiakirurgia, niin tässä on 3 steppiä aina. Eli me etsitään ja hiilataan sen juurisyy. Poistetaan sen haitallisen energian aiheuttamat jäämät kehosta. Eli siellä voi olla sellainen kipu, joka tuntuu, ja se kipu poistetaan niin kuin tällä energiakirurgialla, että otetaan se kädellä sieltä kiinni ja vedetään ulos. Sitten 3. on tämä ankkurointi, eli uusi tila. Ei hoitoja kannata tehdä, jos ei tee ankkurointia. Eli se uusi saavutettu tila täytyy ankkuroida. Sen kanssa täytyy tehdä töitä, että se pysyy. Muuten se hoito on ehkä epäonnistunut. No sitten täällä on tämmöisiä, miten nämä ilmenee kehossa ja ihmisissä. Niin meillä on tämmöiset köydet. Eli on tämmöinen, se voi olla missä tahansa kehossa kiinni, on sellainen ikään kuin köysi, jota kautta meistä imetään energiaa. Ja sen löytää ihan, kun lähtee etsimään, niin se löytyy. Me pistetään se poikki ja sitten siinä pitää vielä se, usein me yritetään katsoa, että kuka siellä köyden toisessa päässä on ja miksi tämä on tullut, mitä tämä on. Ja hyvin tyypillinen köysi on kateus. Ja nämä voi olla tietoisesti tai tiedostamatta rakennettuja köysiä, mutta sieltä imetään energiaa. Se, mitä mä oon nyt kokenut, niin kaikilla on köysiä. Enemmän tai vähemmän. No sitten on tämmöiset tuubit. Eli on olemassa valokehossa, energiakehossa aukko. Siinä on vain aukko. Ja sen aukon kautta pääsee sisään. Siinä on avoimet ovet. Sinne pääsee haitallisia energioita sisään. Ja tämä ei ole sitten sidossa mihinkään haitallisen energiaan, se on vaan pelkkä aukko. Ja se aukko me voidaan sulkea. Ja kaikilla meitä on ollut. Ja sitten tämä yksi hoito on illuminaatio,
Eli tämä on tämmöinen perusmenetelmä, jolla poistetaan haitallinen energia. Ja se poistetaan sakran kautta, jonkun sakran, aina alimman ei-toimivan sakran kautta. Ja tässä on hyvin tärkeä hengitys. Pannaan se ihminen hengittämään tietyllä tavalla. Ja sillä tavalla se itse poistaa sitä. Ja silloin myöskin manipuloidaan näitä rentoutuspisteitä ensin ja sitten kun saadaan se ihminen rentoutilaan, sitten mennään vapautuspisteellä pannaan se energia liikkeelle siellä. Eli sitten kun se on poistettu, niin me laitetaan aina valoa siihen tyhjään tilaan, mitä sinne on muodostunut. Ja sitten taas uusi tila ankkuroidaan, eli tämä jälkityö. Ja sitten on tämmöinen kristallisoituminen energian poisto. Eli ajan kuluessa niin joku tällainen haitallinen energia, niin se jämähtää paikalleen ja kristallisoituu. Ei se kyllä kristallin muotoinen ole missään tapauksessa, mutta näin on kutsuttu. No, se ilmenee hyvin monessa muodossa. Se voi olla kivi, se voi olla tikaari, puutikku, se voi olla metallilevy, haarniska, ihan mitä tahansa. Ja se hoidettava pystyy kertomaan, mitä se on. Ja sitten se poistetaan ihan käsin. Vedetään ulos. Ja sitten se, mikä juurisyy, miksi se on tullut sinne, niin se hiilataan pois. Sitten on tällainen fluidienergia. Tämä esiintyy hyvin monenlaisena symptoomina. Yksi on muun muassa tämmöinen elohiiri. Jos sulla on elohiiri kasvossa esimerkiksi, niin se on toistaiseksi osoittautunut aina, että siellä on tämmöinen fluidienergia. Ja se voi olla hyvin monenlaisessa muodossa, mutta se on usein sellainen, että se liikkuu. Se voi tuntua esimerkiksi vaikkapa kädessä, sitten se liikkuu toiseen paikkaan ja sitten kun sitä yrittää ottaa kiinni, niin se menee pakoon. Se menee ihan niin piiloon, että sitä ei edes saa millään näkyviin. Mutta sitten meillä on menetelmä, millä me sen ajetaan liikkeelle. Eli me tulihengityksellä läpi selkärangan pannaan tulihengitystä, niin me saadaan se liikkeelle ja me sitten päästään näkemään, missä se on. Ja sen poissaaminen on vaikeaa. Voi mennä parhaimmillaan 3 tuntia ennen kuin on saanut sen pois. Ja sen kanssa voi kommunikoida, neuvotella. Se on paras tapa saada se pois, neuvotella. Tarjota sille jotain parempaa kuin tämä keho. Ja monta kertaa sen saatamiseen korkeaperähteiseen virheettömän kristalliin, niin se on niin houkuttelevaa, että se voi olla, että se tulee sinne. Ja sitten tässä hoidossa niin hiili tapahtuu sekä potilaalle että tälle fluidienergialle. Ja tämä on monesti itse luotu. Ja joskus se toteaminen, onko sellaista, niin meillä on siinä sellainen lihastettu menetelmä ja parhaimmillaan meillä on vain 2 sekuntia aikaa tulihengityksen jälkeen todeta, onko se siellä vai ei. Se on todella nopea. Mutta sen saa kyllä selvittää. Sitten nämä viidakossa olevat intiaanit, niin ne usein imii tämmöisen haitallisen energian suuhun ja oksensa. Ja mä olin kerran yhdessä seremoniassa siellä ja mulle tämä pääsanaani tuli ja imi ulos. Ja sitten mä siinä samassa seremoniassa niin itse tein samaa imin yhdellä toiselta sen energian ja oksensa ulos.
Eli kyllä mä näen melkein kaikki mitä on opettanut, niin mä oon kokeillut niitä. Sitten nämä nopekunnit, niin ne tekee hoitoa, ne kutsuisi jaguaarin sisään. Se jaguaari tekee sen hoidon. Et ne ihan muuttuu melkein jaguaarin näköiseksi sitten. Erityisesti kun seremoni on pimeässä, niin niitä kasvon piirteitä ei näe niin hyvin, niin se on ihan niin kuin sellainen jaguaari tuli viereen. No sitten on tämä sielunpala palauttaminen. Eli joka kerta kun meillä on traumaattinen kokemus, niin me menetämme osan sielusta alisille. Ja tämä voi olla, että se on tapahtunut myös entisissä elämissä. Ja tämä sielunpala sitten käydään alisista hakemassa ja se asennetaan kehoon. Sielun sopimus ja tuodaan sieltä lahja ja voimaeläin, jos sellainen näkyy. Ja asennetaan ne ihmiset saakkaiden kautta. Eli tässä luodaan aina uusi sielun sopimus ihmiselle. Jos esimerkiksi oli aikaisemmin niin, että jostain yllätyksestä tulemisen traumasta johtuen on tämmöinen miellyttäjä, olen miellyttäjä. Niin silloin se muutetaan esimerkiksi toiminnasta voimasta tai sielun sopimus. Sitten kirouksen poistaminen. Me mennään alisille tämän ihmisen kanssa, joka on kirottu, ja me puretaan se kirous. Hyvin nopea, selkeä. Samoin sopimuksen purkaminen vaholaisen kanssa. Näitäkin tulee tosi harvoin, mutta mulle on tullut jotain 3 kappaletta, jossa mennään alisille ja puretaan tämä sopimus. Ja näissä tapauksissa usein se joka on kironnut tai se paholainen, kun se puretaan, niin se nostaa hirveän mekelin ja uhkailee kiroa ja niin poispäin. Sitten vaan sanoo, että sinä jättää ne alisille ja me lähdetään. Sitten on tällainen Death Spiral. Eli tässä on tämmöinen hallittu kehosta irrottautuminen. Eli tässä voidaan sitten jättää fyysinen keho ja lähteä menemään minne ikinä haluat. Ja me ruuvataan myös sakrat auki sieltä nopeasti ja me saadaan sillä se valokeho eli energiakeho irti. Ja sitten me lähetetään se lennolle. Ja valokehosta tulee hopealanka sydämeen, eli meillä on yhteys koko ajan. Ja esimerkiksi ensimmäisen kerran kun mä menin, niin mä menin ympäri maapalloa katselin, mitä läheiset tekee, mitä ihmiset tekee, mitä siellä tapahtuu. Ja näin sitä pimeyttä tietysti tuolla maapalloa. Sitten mä lensin auringon läpi ja sitten tulikin aika 3 minuuttia, eli me pidetään tämä 3 minuuttia rajana sen takia, että kaikki kokee sen, että se on niin ihanaa olla siellä, että ei halua tulla takaisin. Ja jokainen sanoo, kun on pantu lennolle, että ei kyllä olisi halunnut tulla. Mutta ennen kuin me päästään lennolle, me tehdään sopimus. Silloin kun mä kutsun, niin tulee. Muuten pääsee lennolle. No sitten kun on tullut lennolta, niin me ruuvataan tämä valokeho sakrojen kautta takaisin fyysiseen. Onko iso ruuvi messissä? Surka. Tämä on huikea kokemus ja tehokas puhdistus. Tämä on myös puhdistava. Eli yleensä ei haluta palata takaisin samaan kehoon. Sitten tämmöinen tetra, että viedään kuolleiden perille. Eli jos olet lääketoppurassa tai huumeiden vaikutuksen alaisena, niin jäät niin sanotusti välitilansa päästä perille. Ja tässä meidän traditiossa niin meillä on yli sitä 3 maailmaa ennen perille tuloa, niin on kivimaailma, kasvimaailma ja eläinmaailma.
silloin kun välitilassa, niin silloin on jossakin näistä maailmasta. Me käydään katsomassa, sitten me kysytään, että haluatko perille. Jos haluaa, niin silloin me tuodaan se valokeho tänne ja puhdistetaan se ja viedään perille. Ja tyypillisesti ne, joilla on todella paljon tämmöistä haitallista energiaa, traumaa ja niin poispäin, niin ne löytyy kivimaailmasta. Kasvimaailmasta löytyy usein sellaiset, jotka käyttää kannabista. Sieltä ne löytää kannabista. Ja eläinmaailmasta löytyy usein sellaiset ihmiset, jotka on ollut elänyt yksinäisen elämän. Sitten me viedään se välitilassa kuollut perille valoon, eli 4. maailmaan. 4. maailma on se, mikä tämän tradition mukaan on se perille pääsy. Silloin ihmiset valaat ja delfiinit. Ja tässä on 4 minuuttia aikaa tehdä silloin, kun sä kutsut sen valokehon tänne. No sitten tehdään kuolemaharjoituksia aika paljon. Okei, tuossa nyt oli se, mitä mä ajattelin kertoa teille pitää tässä. Ja mulla on tuo kirja, Ultraprotein täällä myös, noita protein ja akateeminen. Ja sitten huomenna on se demo. Se on joku luokkaa 1-3. Kyllä vaan. Niin siellä yksi saa tämmöisen hoidon. Onko kysymyksiä? Ei kellään varmaan mitään kysytä. Tiedän, että täällä on yksi vapainen heti pystyssä jo kesken kisan. Otetaan siitä ja mä koitan toistaa kysymystä, niin kuullaan sitten vastaus paremmin. Mulla on kyllä kuuluva ääni. Anna tullut. Voiko tinnitus olla tuon fluid-energian oire? Eli kysyttiin, voiko tinnitus olla energian oire? Aikoinaan mä näitä oireita yritin selittää sillä tavalla, se on sitä ja tätä, ja sitten tai jolla on psykologian teorioilla tai termeillä, mutta sitten niin välillä se meni pieneen. Tai välillä se onnistui pitkään. Ja tänä päivänä niin mä en lähde mitään asiaa niin sanomaan, mitä se on, vaan mä sanon niin, että katsotaan. Tsekataan, mitä energioita siellä on. Silloin me päästään suoraan siihen, eikä meillä ole mitään oletuksia. Mä en halua olettaa mitään, vaan mä haluan katsoa, että mitä näkyy, mitä tällä hetkellä on. Onko tuolla on takana vielä vapainen pystyssä? On hyvä. Eli kysyttiin, tarvitseeko huumeiden käyttäjä useita hoitokertoja? Edelleen ei ole mitään sapluunaa, vaan tapauskohtaisesti katsotaan, että mitä siellä tapahtuu, mitä siellä on taustalla, mistä nämä johtuu, ja sitten lähdetään niitä. Ja välillä on sellainen, jos sulla on joku tämmöinen koreatrauma, niin kuin mulla on hyljetyksituolisen trauma, niin mä oon käsitellyt sitä monta kertaa, siis todella monta kertaa. Ja onko siinä sitten kysymys siitä, että se on niin sipulin kuorillista, että me saadaan sitä taas vähän kerrallaan pois. Että sillä tavalla, onko se niin, että sitä ei koskaan saa pois? En osaa sanoa. Mutta sen voi sanoa, että tilanne on parantunut paljon. Et en mä koe enää sillä tavalla hyljetyksen tulemista, mitä mä aikaisemmin koin. Okei. Ja otetaan tästä projektista, ole hyvä. Kiinnostaa tietää tuossa kvanttimaailmassa, kun liikkuu, niin halukkuus olisi se avainsana. Miten suuri, miten pieni on ihmisen oma halukkuus? Eli kysyttiin, että kun kvanttimaailmassa liikkuu, niin miten suuri on se ihmisen halukkuuden vaikutus? Niin sinä aluksi kun kerroit sitä. Se on erittäin vahva, tärkeä asia. Mikä? Ja se, että
niin näissä asioissa on se, että uskotko sinä siihen hoitoon, jos sä tulet hoitoon, ja antaudutko sinä siihen niin täysin. Minä antaudun sille, että sinä teet minulle, että ole hyvä, mä oon avoin kaikille. Ja sitten sä uskot, että sulla tulee luottamus. Aina näissä hoidoissa on erittäin tärkeää se, että sulla jotenkin resonoi se ihminen, se jotenkin sä löydät siinä, että te olette vähän niin kuin, se jotenkin synkkaa. Ja silloin tulee se ja luottamus, että sä luotat siihen. Niin silloin on edellytyksiä sille, että tulee hyvä hoito, onnistuva hoito. Mutta siinä alussa, kun puhuit, mennään polkupyörällä tai sitten mennään autolla, ja että se juuri se halukkuus. Kyllä, on se joo, se halun taso on siinä, että olenko valmis tekemään mitä tahansa, jotta minä pääsen tähän uuteen tilaan. Juuri näin. Niin silloin, jos on näin, niin silloin on vahva halu, vahva intentio. Ja silloin tapahtuu ihminen. Silloin se toimii. Joo, nimenomaan. Mutta jos sä vaan, että no kokeillaan tätä, nyt tuossa on joku ukkeli, joka kehuu tuommoista, niin käydään nyt katsomassa, onko siinä mitään itua. Niin voi olla, että ei olekaan. Onko silloin sitten, että kun on sitä halukkuutta kunnolla, niin voi tapahtua kerralla, ettei tällaista sipulia kuoria kovin monesti? Kyllä se voi tapahtua. Sanotaan näin, että kaikki on mahdollista. Mä olin joskus mukana tämmöisessä hevosavusteisessa konstellaatiossa ja mä hämmästyin sitä, että kuinka mun yrityksen organisaation hevoset tuli siihen mun ympärille, niin se sanoi tuossa, että se, tavallaan se informaatio on siinä mun kentässä, mutta voiko olla niin, että se onkin itse asiassa jossain isommassa kentässä, mistä ne hevoset ottaa sen vai mitä sä näet? Joo, kyllähän mä näen sen niin, että kvanttikenttä se menee läpi koko universumin, multiversumin. Ja sitten tietoisuus, kollektiivinen tietoisuus on kuin kanto, tai kvanttikenttä on kuin kantoauto. Ja kollektiivinen tietoisuus on kuin moduloitu radiolähetys siellä kvanttikentässä. Ja sillä tavalla se niin kuin on kaikille saatavilla. Ja nythän varmaan olette kuulleet sellaista, että voi 3 paikassa eri puolilla maapallolla tehdä ihan samaa innovaatio, keksintöä. Ja silloin nämä ihmiset ovat olleet kollektiivisessa tietoisuudessa kiinni ja on saanut sen informaation. Ja mun ymmärryksen mukaan kollektiivinen tietoisuus myös kehittyy. Ja sinne tulee uusia innovaatioita. Nämä, jotka on kiinni, sillä ne saa sieltä. Otetaan vielä yksi kysymys yleisöstä. Ole hyvä siellä. Eli voiko tehdä etähoitoja? Voi. Nimenomaan voi. Näillä saman taidoilla on perussa noitia, jotka toimivat palkkamurhaajina. Eli ne pystyy tappamaan ihmisen vaikka toiselle puolelle maapalloa henkisesti. Eli keinoista ruvetaan bisnesiin. Oliko tilauksia? Eli se on niin kuin... Anteeksi. Ja, niin. Vielä se kollektiivinen tietoisuus, jos se on vaikka sitten, että lähettää rakkautta, hyvää, niin. Sillä kollektiivisella tietoisuudella, niin... Eli lähettää rakkautta tai hyvää. Se on niin, että kaikki meidän ajatukset, kaikki meidän sanat ovat energiaa, jotka leviää läpi koko universumin sillä voimalla ja energialla, mikä niillä on. Ja myöskin tämä hyvä ja rakkaus ja positiivisuus, tällainen, niin se leviää universumiin. Sitä suositaan. Kyllä. Ja esimerkiksi nyt tänä päivänä, niin se, kun katsotaan tätä maapallon tilannetta, maailman tilannetta, poliittista tilannetta, missä Suomi on, niin meidän vaikutus
vahvin vaikutusase on valo, rakkaus. Me lähetetään sitä, niin sillä me saadaan parasta aikaa maailmanlaajuisesti. Huikein hieno hetki lopettaa ja kiittää Esaa. Huomenna kello 12 tuolla luokkahuoneessa sessio. Ja mä uskon, että aika monella lähti resonoimaan tässä ei vaan. Niin tämä on se, että se uusi tieteen muoto, mitä me kaikki ollaan tullut tänne oppimaan. Ja nyt me lähetetään Esalle valoa ja rakkautta valtavasti ja samalla kaikkialle maailmaan. Ultra. Rajatietoa ja henkisyyttä muuttuvassa maailmassa.